Tervetuloa erärengen arvonnan pariin. Arvomme tänään lumikenkäpaketin. Facebook-kyselyn perusteella olemme arvoneet kaikille osallistujille oman onnen numeron, jotka näkyvät tässä. Arvomme arvontalaitteella niin monta kertaa, että jokin näistä numeroista tulee valituksi. Arvontalaitteena on 30 noppa, joka on tässä, ja sitä siis heitämme kenties useamman kerran. Kanssani virallisena valvojana on tänään Lumi, ja minä olen Ken. Arvonnan suorittaa